Tervepä terve. Ajattelin tässä näyttää mun kotijumppa videon pienen, mitä mulla tänään olkapääreen, niin mä tuossa vedin puoli tuntia polkupyörää. Ajattelin tähän päälle tehdä vähän olkapääreen. Mä yleensä mä vähän aloittelen, mä oon tässä vähän lämmitellyt jo, mutta pystyy punnerus käsipainolla tosta ylös. Elikkä tällainen. Tosta paino tohon ja siinä on yksi liike. Noita mä oon tehnyt semmonen 3-4 sarjaa niinku tehnyt tuota pystypunnerusta. Semmoisia tuolla käsipainoa, tuo parikymppinen suunniteltu käsipaino on yksi. Tekee semmoinen 15-20 toistoa. Sitten sen jälkeen mä ottanut aina nipunosto sivulle. Mulla on tämmöinen kuminauha, mistä saa vastusta lisättyä, jos panee lisää kuminauhoja. Tämä kakkoskuminauha on ihan hyvä. Eli polkaisen toisen pään jalan alle. Ja tästä ihan vaakaa tonne sivulle. Koko ajan jännitys päällä, ettei päästä löysänä mitenkään tälleen alas sitä, vaan pitää jännittyneenä tuon puoleen väliin hartiakorkeus, ei sen yli. Kummankin käden tekee vuorollaan ja niitäkin tekee semmoinen 3-4 sarjaa. Siinä tulee hyvin tämä olkapää ulkosyrjä. Sitten mä oon ottanut leualle pystysoutu, joko tämmöisellä paksulla kuminauhalla. Pistä jalkojen alle, pieni haara-asento jaloilla, tuommoinen 20 sentin levyinen ote tästä kuminauhasta ja vedän tähän näin. Tässäkin pätee vähän sama, että ei kannata kyynärpäitä nostaa yli tänne, että pysyisi tuossa hartian seudulla suunnilleen. Tänään voi tehdä myös käsipainolla. Mä tykkään ehkä enemmän tehdä käsipainolla ton. Siinä näyttää vielä senkin. Käsipainot käteen ja semmonen kroppa jännitettynä vähän, että pikkusen lantiota eteenpäin ja jännittää tohon eteen ja sehän rupeaa hyytyä, kun on tehnyt hitti jo monta päivää pohjalle jo, niin kun rupesin tekemään tämän videon. Mutta tommonen pystysouto leuan alle. Hyvä liike. Ottaa vähän tänne niskaa ja miksikä näitä lihaksia nyt sanotaankaan. Mutta noi on hyvä liike. Sitten mä oon ottanut myös vipunostot eteen. Myös kuminauhalla on hyvä tehdä. Tai käsipainolla, käsipaino käteen ja tohon noin. Mutta tämä kumpparikin on hyvä. Jala alle taas toinen pala. Ja pienesti ei pelaa ihan suoraksi kättä. Ja tohon suunnilleen hartian korkeudelle. Hitaasti alas. Ja voi vaikka pienen pidon pitää tuossa ylhäällä tuossa. Muutama sekka. Ja toiselle kädelle sama juttu. Toi on hyvä liike kasta etupäähän, etuosan olkapäätä. Sitten on tämmönen ohut kuminauha kiinni tuossa toisesta päästä. Voi tämäkin voisi mennä vaakaan, niin olisi parempi. Mulla menee vähän tää alaspäin, mutta tosta ote. Nyt pyritään tuohon suoraan eteen ja laitetaan suunnille ja vedetään käsi suorana tonne taakse. Pikkusen on tää, tätä ei liikuteta tälleen, tässä ei tehdä mitään ojentajia. Että me lyödään vähän lukkoon tää, mutta ei ihan suoraksi tiedä tää pikkusen tolleen. Ja sit vedetään tuohon taakse vaan rauhallisesti ja pidetään koko ajan jännittyneenä. Takaolkapää liike tonne ja vähän ojentajakin ottaa. Tosi hyvä liike, ei tarvitse olla paljon vastusta.
tämmöinen kuminauha riittää hyvin. Niitäkin nykäisee semmoinen 3 sarjaa, niin tässähän tulee ihan hyvin. Pystypunnarukset käsipainolla, 1 liike. Vipunostot sivulle, tuohon noin käsipainolla tai kuminauhalla, 2 liike. Sitten voi vetää pystysoutua tuohon leuan alle, käsipainolla tai kuminauhalla, 3 liike. Ja vipunostot tuohon eteen, käsipainolla tai kuminauhalla, 4 liike. Ja sitten jos haluaa vielä tehdä, niin tuon kuminauhalla tuonne takaolkapäät. 5 liikettä, siinä on aika paljon kyllä liikkeitä, mutta 4 on ihan hyvä määrä liikkeitä ja saipilla olkapäät, kyllä tukko olkapää, aika pieni liike, lihas. Mutta tämmöistä reeniä, näillä mä reenailin kotona, saa ihan hyvin tuntumaan ja saa paikat tukkoon. Otetaan joku toinen päivä taas, joku toinen lihasryhmä ja katsellaan uusi video sitten. Ciao, morjesta!